Vitsi, miten heillä on tyksi. No niin, sisällä on oma. Ei voida mitään. Joo, niitä pitää vetää aika sille rankalla kädellä sitä. Missä on tänne sataa se jotenkin? Kaikki on kakkeella. Joo. Tällä se varmaan tuota kokeillas. Siitä vähän jää tuo. Keukot auki, ota pari terävää juolta. Vähän jää tää kulma. Tässä on pitää vähän. Se on vielä sinne. Loppaan kiinni. Nyt näkyy kulmali. Tässä on jatkovarsi, eikö tässä ole tässä käsi tässä? Tässä on jonkun verran jatkovarta tässä itessä. Tää on mitään semmonen, että tässä mitään käy silleen, että menee vähän liian lähelle jotenkin tuohon kokkelas tuolla. Thank you.
Niin se on, joo. Mitä? Ja jos sä katsot tuota somea aina välillä, että jos siellä tulee jotain tota, kriittistä palautetta, niin kesken peli. Ai niin sulla ei voi, tai tota, ei oo YouTube, no YouTubessa varmaan laittaa niitä, niitä sitten niitä. Joo. Tässä on viritellä. Aika kovat äänet tulee tältä. Ei pysty ihan... Meiltä niin. Meiltäkin, mutta siis yleensäkin tää on tausta. Tää teko silleen, että siihen se ulkoisen kamekameran, niin se ei ole tossa sivuilta niin paljon, että se on lukkeilla. Niin. Haluatko vielä säätää tätä, tätä kokusta tässä toisessa niin tota, sivukamerassa? Eikä toisin pääsi mennä laittaa noin, meikäläisen noin. Aa, niin hetkinen. Okei, se onkin itse asiassa nyt tuolla. Niin se ei olekaan tällä pää. Hetkinen. Se näyttääkin kuva itse tuosta. Kun sä zoomasit, niin se menee. Niin, eli se ei ole se toinen pää. Niin... Se ei ollenkaan päällä. Onko se virta? Onko sulla virta? Ei, ei ole, itse asiassa yllätään päällä. Sitähän se on. Se on hyvä kompis. No niin, nyt. Täällä näkyy ja suunnat täysin. Niin. Ei kannata sitä ehkä vähän tiukemmalla suunnilla, pikkasen tiukemmalla. Mulle, niin sun toinen on pikkasen lähempänä, että tää on niinku taktinen kamera. Ja minä käytin sitä, jos tällä lajalla pelattiin, niin otin tällä, kun ne on lähempänä. Niin, kyllä. Ottaa laajemmin. Ja sitten kun puoli vaihtuu hyvissä ajoin esimerkiksi, se pakelta liikkuu se pallo pois reunaan, niin silloin vai, voi vaihtaa tohon. Lähempää. Lähempää. Laitan tuon sitten. Jännitystä ilmassa mulla. Samu pelaa. Isä on vaihdossa jo. Tässähän ei näy se IA. Niin ei se näy, jos ei enää näy. Vähän kärisen on se, näissä just siinä järkkärissä on se toinen puoli, että siinä ei ole niin, siinä on vakaa, mutta ei ole niin. Tuosta voisi katsoa ainakin sitä, niin sitä YouTuben puolta sitä, niin sitä pätkimisefektiä, että tuleeko sitä, sitä itse asiassa siinä vaiheessa ja sitten se vaihtelee väliin.
Kyllä, kyllä, kyllä. Niila tiputaan! Kumpi tiputaan! Puoleen kenttään näin vastustajaan! Liikkeelle, liikkeelle, liikkeelle! Ja paine! Jää!
Emeli, levitä. Come on.
ylöspäin vaan. Kalle ei lähdyttää selkä eilen. Tuomari! Oh.
Come on.
ääniä. Thank you.
Yes, sir!
Yeah.
Thank you.
Come on.